Kolme elällä meidän lisäksi. Kaksi niistä on tuolla mäellä. Kolme niistä on mäellä. No ne kaikki tuolla, Nortti. Nokkasi. Hyvä. Pusketaan. Ja pusketaan isoista. Olisiko painon? Painan vaan. Painetaan vaan. Nuori työnjohtaja Peetu. Työnjohtaja. No niin. Real talk. Aiheena siis se, että onko meitä töissä kustu linssiin, etenkin kun nuoria sanotaan aina, että kustaan töissä linssiin, niin totta vai tarua? Kyllä. Hei, juoksee minun talon vieressä. No niin. Eikä. Ootteko valmiita? Joo. Nokkasi yhden. Hyvä. Ryömii alaspäin mun merkillä. Toi oli botti. Joo, mutta onko tää botti, jos se ryömii? Joo, botit osaa kyllä ryömiä. Ei täälläkään mitään kamoja. Mutta eikö tänne hypää nyt myös, ja botithan ei hyppää? Tää meni veteen. Niin, botit ei hyppää. Niin kun rotaat ei kellu, niin botit ei hyppää. Tää meni veteen, eikä tääkään kellu. No. Mitä tästä matemaattisesta yhteydestä tuli? Eletään utopiassa. Harmoniassa. Nuori rotta Peetu, onko sua kustu töissä linssiin? Ehkä vähän. Mä oon ollut elämäni aikana pelkästään kaupassa ja Ylellä töissä. Kauppaan menin, kun koulussa piti keksiä joku paikka, mihin mennä tettiin, ja sitten mä olin silleen, no ihan samaa, mä menin kauppaan, kun kaikki kaverit oli jo niin kuin ollut. Ja sitten mä olin silleen, että no se kuulostaa niin hauskalta, niin voisi mennä. Ai kauppa. Hauskalta. Anteeksi, niin, no ne, kaikki mulla on jotenkin niin rennot kaupat tai jotain, ne saa sieltä karkkiin mukaan kaikkea. Karkkiin saa, niin sitten. Sitten tänne Ylelle tulin, kun on sama tetissä, ja teti siitä asti täällä mä oon pyörinyt vähän kaikenlaisissa jutuissa. Ja oli kyllä ihan täysin worth. On päässyt tekemään paljon kaikenlaista siistiä. Aika useasti tuntuu siltä, että ei niinku tekisikään töitä. Tai silleen, kun on niin hauskaa. Voiko töissä olla hauskaa, en tiedä. Mutta just sä väitit. Mutta oliko tää se maksettu osuus? Ja kohta sä kerrot totuun. Joo, oli. Kyllä nyt on työnantaja, on nuoleskeltu. Kerro se skämmiosuus vielä. Mä en hirveästi tykännyt siitä kaupassa työskentelystä. Mä olin siellä hyllyttäjänä, eli tosi simppeli ja tylsää työtä. Eikö Allu tehnyt samaa hommaa ensissä, mutta? No niin, milloin haudataan nämä? Se oli tosi niin kuin, psykologisesti raskasta, kun siellä soi niin kuin, kaksi samaa biisiä koko ajan. Ja musa ei saa niin kuin, kuunnella, koska pitää olla silleen, asiakkailla niin kuin, mahdollisuus tulla kysyä jotain, jonka kyllä ihan ymmärrän. Mutta ne samat biisit soi vielä niin kuin, kahden viikon jälkeen mun päässä, kun mä pääsin sieltä. Noni. Mä en pystynyt puhumaan oikeastaan kellekään siellä, kun mun ainoat niin kuin, työkaveri ei puhunut suomea eikä englantia. Oh no. Aina kun mä olin tyhjentänyt sen mun kärryn ja menin sinne niin kuin, varastoon hakemaan lisää tavaraa, mä katsoin sitä kelloa silleen, että nyt on varmaan mennyt jo tunti kohta ja oli mennyt ehkä 20 minuuttia. Minkäköhän ikäinen mä olin? Olinko mä kuin 16 vai 15? Mä sain niin kuin, nyt jälkeenpäin mietittynä ihan liian vähän rahaa siitä. No onneksi mulla oli sentään 6 tunnin päiviä, vaan en mä tiedä, olisin mä saanut tehdä pitempiä. Mutta se oli aika helvetin tylsää, mutta silti kuitenkin kysyin sitten siinä lopussa, että pääsemme tänne kesätöihin. Ja sitten se jotain sanoi, että me ei niinku oteta enää, tai niinku, meillä on niitäkin täyttä täällä. Niin. Että niinku ei oteta sua. Mutta sitten se sanoi, että voit tulla niinku sellaiseen ihme kokeiluun. Ei, mikä se oli? Joku sellainen työelämään. Palkaton kokeilu. No ei se ollut työelämään tutustunut. Joku sellainen juttu, että teet töitä ja saat niinku tarkan summan rahaa. Sitten mä olin silleen, no okei. Okay. Ja sitten mä tein 3 viikkoa sitä samaa vielä. Joo. Ja sitten mä sain siitä niinku melkein 300 €. Ja silloin mä olin silleen, että jumala. Ei jumala. Mutta jälkeenpäin mietin, se on kyllä ihan helvetin vähän. Yep. Ja sitten mä en ikin tajunnut sitä, kun ne selitti sen silleen, että tänne ei niinku mahu enää kesätyöläisiä. Mutta silleen, koska se samaan aikaan mukaan piti olla niin paljon jo, mutta siellä ei ketään ollut mun lisäksi töissä. En mä tiedä, oliko se oikeasti joku skämmi, mutta niinku, nyt jälkeenpäin vaan miettii, että mitä helvettiä, kun eihän se nyt varmaan työantaja siitä mitään niinku saa, että se vaan mulle maksaa vähän, mutta joo. Niin, no sai se sitä aika ilmaista työvoimaa. No joo, ja silloin mä niinku se vaan kahteli turvakymmärrystä äijää totesi. Ilman! Hei nyt, ruho ammuttiin. Sori, mä muistan niin vitusti. Oot sä nyt jossain järkevässä? Joo, mä oon aidan takana. Lopettivat hänet ansaitusta. Okei, hei, vähän positiivisempi attitude, sori. Siis missä vitussa Peetu on? Missä se vihu on, pizza? No en tiedä, tuossa talossa on vihu. Varo Peetu, nyt lähtee. No vittu, se meni tuohon katoon. No, nyt vedetään leveeksi. Ah, tässä talossa. Tuu nyt auttaa, tää on ainut pelaaja tässä. Autan. Hyvä! No vittu. Se ampui minut! Siis se ampui minut silleen, kun sä aloit ampua sitä. Vittu, mikä raukki se on. No juoksenakin. Nyt kun on istunut 1,5 vuotta kotona, tehnyt kouluun ja näitä rotteuttui vaan kotoa, niin kyllä kaipaa sille jotain fyysistä työtä ainakin itse. Niin. Mulla ei silleen hirveästi ole ehtinyt tulla vielä mitään superhuonoja työjuttuja. Yeah. No tossa ei ollut oikeastaan, tai palkkahan siinä oli huonoa. Silloin mä olin silleen 300 €, mutta nyt mä mietin silleen, että
mitään helvettiä. Toi on niin suhteellista. Niin, perus. Niin. Niin kuin ensimmäistä työpaikoista just semmoinen kuin könttäsumma muutama satane 200-300 viikosta. Kyllä. Niin, siis mäkin sain aika... Se työkokemus, mitä sitten tarjotaan. Jep. Siihen, mutta kuitenkin joku minimipalkka on varmaan kuitenkin alkaa jostain lähempää 7 euroa tunti. Eihän tosta tuu mitenkään sitä. Oho, ei tehnyt tavaa. Se jäänyt alle. Jep. Silloin kun me oltiin nuoria, niin mä sain 250 kahdesta viikosta, niin ei se ihan hirveästi siitä nyt. Musta tuntuu, että sen takia sinne on niinku ehkä väli, kun se just oli joku, se oli niinku tehty johonkin sellaisiin, no just johonkin harjoitteluun tai tällaiseen, ja sit se oli vähän niinku ehkä jos sä luki, että kun käyt harjoittelussa saat 300 euroa, että jos mä olisin ollut ehkä 2 kuukautta, niin siitä mä olisin voinut saada vaan se, että se oli vähän semmoinen. Niin markka-aika oli se joku töihin tonnilla homma. Toi vähän niinku vastaa sitä. Entä? On se nyt paras saada niin kuin joku duunies jollain palkalla, mutta tietty, jos sä oot niin kuin tehnyt sitä työtä jo ja sä pääset jatkaa sitä tismalleen samaa, niin tietää mitä sä saat ja muuta, niin kai siitä pitäisi oikein työn verran maksaa. En tiedä, mutta joo, komppaan kyllä pizzaa siinä mielessä, että ei mullakaan niin kuin ekat palkat vielä pitkään aikaa ollut niin kuin minkään kokoisia. Jep, sit vasta kun otettiin eka dinneri, niin alkoi tulee rahaa ihan. Jep, mun täytyy sanoa, että mä oon tehnyt taas niin kuin duunia sillain, että mä oon saanut ihan hyvää palkkaa siitä jo, siis ei puhuta ihan ensimmäisestä työpaikasta enää. Palkka on kohillaan tavallaan, mutta mä oon tehnyt niin kuin useamman kuin yhden tyypin duunit periaatteessa. Tai ei mitään periaatteessa, vaan käytännössä. Mä oon niin kuin ollut jo amiksessa, mä oon saanut niin kuin paperit tulossa ja että mulla on silleen ollut pätevyys ja muuta. Ja sitten työsopimuksessa on lukenut joko, että mä oon tehnyt grafiikkaa tai että mä oon tehnyt äänitarkkailua, joita molempia kyllä osaan tehdä. Mutta totuus on se, että kun mä tuun aamulla duuniin, mä rupean tekemään grafiikkaa niin kuin päivän lähetykseen. Puhutaan TV-lähetyksestä ihan oikeassa TV-virkossa. Ja sitten kun mä saan ne graffat tehtyä, mä menen katsoa, että studiossa on kaikki ok, että kun sinne menee talentti, eli joku, joka lukee siellä asioita kameran edessä, että silloin mikrofonissa riittävästi akkua ja mikitän sen ennen lähetystä ja lataan noi kaikki graffat, mitä mä oon tehnyt koneelle. Ja sitten mä ajan niitä, kun lähetys on käynnissä. Siellä ei ole ketään muuta kuin minä ja ohjaaja, mahdollisimman niin kuin pienellä tehty, niin istuu siellä kopissa. Ja sitten studiossa on vain yksi tyyppi. Vasemmalla kädellä meikäläinen tarkkailee ääniä ja oikealla kädellä meikäläinen ajaa grafiikkaa, jotka mä oon tänään aiemmin niin kuin tehnyt ja valmistellut ulos niin kuin live-lähetyksessä. Ja se menee ihan telkkariin. Siinä on ollut 3 hengen työryhmä, josta mä oon niin kuin tehnyt periaatteessa 2 tai 3 tyypin hommat niin kuin samaan aikaan. No niin. Riippuu vähän miten lasket. Yep. Niin sanottu jack of all trades. Eli se on just se. Kaikkien tradien Jaakko vai mitä se on? Perus Jaakko. Kyllä, joka paikka höylä. Kyllä. Kyllä, eli multitalent. That's me. Mä oon tehnyt tuota useammassakin paikassa, mutta toi on yksi niin kuin räikeimmistä semmosista, että niin kuin oikeasti live-lähetyksen aikana joutuu tekemään useamman hessun homma. Sä tunsit, että tässä on jotain vähän väärin, mutta et avannut suutasi vai? No en. Se palkkahan oli nimenomaan se, mikä musta tuntui tosi hyvältä, että se oli paras palkka, mitä mä olin siihen mennessä saanut. Että se oli vähän niin kuin keikkapalkka, mutta se oli suht säännöllistä, niin mä olin ihan fine sen kanssa. Mutta tavallaan, jos olisikin sillä rahalla palkannut vaikka edes 2 tyyppiä tekemään edes sen live-lähetyksen homman, niin kyllä se olisi ollut ehkä vähän reilumpaa kaikille. Että se oli vähän päinvastainen tohon Peetun tarinaan nyt. Tämä muisto. Vittu, mitä mä kuulen täällä? Mä oon sun alakerrassa. Ui, kuulin tosta lasta. Hei! Juttelin yhden kaverin kanssa tovi sitten ja se oli vaihtanut just tuota hoitoalalle ihan uutena. Itestäni ei ainakaan olisi sille alalle tekemään duunia ja annan kaiken arvostuksen, jotka tekee siellä. Mut sillä kävi semmonen juttu, että muutenkin jo uusi ala maksoi veronsa tai sillä tavalla oli semi haastavaa. Sit se ekassa paikassa, missä se oli oppisopimuksella töissä, eli heitettiin suoraan duuniin, niin siellä alkoi ystävystyä porukan kanssa. Mut sit tuli ilmoitus, että sut vaihdetaan tänne toiseen pisteelle. Joo. No, eipä siinä mitään. Se oli ollut niinku 2 kuukautta vasta alalla. No, sitten se menee sen uuteen paikkaan, ja siellä on sitten semmoinen meininki, että ekana työpäivänä aletaan sanomaan se, että täällä sitten vaaditaan ihan vituusti, ja että tää on kyllä semmoinen ala, mille ei kannata tulla duuniin. Niin kuin, mikä vittu sun agenda on sanoa, muuten kuin purkaa omaa pahaa oloa? Tiedättekö? Jos et nauti omaa alan duunista, niin vaihda vaikka alaa, mutta jos sinne tulee uusi tyyppi sun duunipaikkaan, niin pahinta mitä voit tehdä on se, että sä viet innon siltä vittu siitä hommasta. Ja vitutti niin paljon, kun kuulit tuon jutun. Se on semmoista, kun elämä vituuttaa ja vihaa työtä, niin sitten sitä haluaa sitä pahaa oloa vaan levittää. Kiteytettynä, että duuni ei ole aina helppoa, etenkään jos tulee isoja muutoksia, niin sitten työkaverit voisi olla semmoinen asia, jumalauta, mistä saa niinku supporttia siihen. Mutta onneksi tämä kaveri nyt tietää, että se pääsee niinku muutaman kuukauden päästä takaisin sinne duunipaikkaan tai siihen työpisteeseen, missä työkavereita sitä kaivataankin. Vai? Joo, ja on sanottu, että odotetaan, että pääsee tekemään duunia sun kanssa. Niin. No mutta tosi kiva. Katolla on 2 tyyppiä. No niin, mennään Auno. Osuttu nokkasi yhden. Nice. Hyvä. Ne menee katolle. Pusketaanko se talo? Pusketaan vaan. Kiipes just tuonne katolle. Nade lähtee katolle. Ui, ampuu muiset katolta. Ui, ui. Täällä juoksee 2 portaista tässä kerroksessa. Sillä on haulikko. Oikein huone. Oi jumaa. Oikealla huoneella vielä. Kaksi jäänyt. Mennään vaan leveeksi. Otetaan Peetu myöhemmin. Joo.
Nice. Hyvä, vitu jees. No entäs sun omat kokemukset työkavereista? Ei tarvi sanoa rotista mitään. No nykyiset työkaverit on ihan mulkkuja. Okei, okay. No niin, kiva. Vitsi, tossakin pelasitte hyvin. Sehän määrittää teidän arvon työkaverina ja myös ystävinä. Kerropa jostain muista työkavereista. Joo, kirkon päällä. Meidän pääty. Mitä helvettiä? Se on niinku vitun ilmanen paikka, jos osaisin selittää. Tossa päädyssä ylhäällä. Osuin päähän sitä. Hyvä. Ei piikka. Haastaa se. Okei. Juoksen ylös. Mitä sä tässä? Pizza tuu auttaa. Juoksi ylös. Mitä vittu? Hyvä. Hyvä, se on samaa tiimiä. Sitä osuttuu vitusti. Pizza vietse. Mä en tiedä minne se pakeni. No mä oon tässä yläkerrassa. Vessassa jos tuut. Okei. Varastoduunista tulee sellainen juttu mieleen, että se oli aika simppeliä hommaa. Paras hetki ehdottomasti oli niin kuin varmaan monella muullakin voi olla duunissa se lounashetki niin kuin työkavereiden kanssa. Joo. Ja mekin painettiin niin kuin urakkapalkalla hommia ja sitten piettiin vähän pidempi ruokatauko aina, niin se oli vitun jees. Meitä oli niin kuin semmoinen noin 10 hengen porukka, jotka yleensä hengas noin lounastauot yhdessä. Mutta sitten yksi tyyppi, niin sanottu mättää omena tässä tarinassa, ei mitenkään yleistä. Ei, anteeksi. Yksi tyyppi, jonka jotenkin sosiaalisesti me ei tultu toimeen, tai siis sillä, että mun puolelta ei ollut mitään ja mä en kohdellut häntä eri tavalla kuin muita, niin se aina jotenkin yritti vähän vesittää ja tälleen noita meidän yhteisiä hyviä hetkiä. Ja sit mä oon niinku jälkikäteen keittiöpsykologina ajatellut, että todennäköisesti jostakin kateudesta on ollut kysymys, tai sit silleen, että hän pelkää menettävänsä kaverin, kun mä olin tullut esim. Sinne duuniin niinku sen jälkeen. Niin, että se olisi halunnut omia jonkun, joka oli siellä. Niin. Ymmärrän. Joo, ja tunnistan myös kyllä itsessäni myös ton tyylistä ajattelua, niin kuin joskus on ollut, mutta niin kuin yrittää jotenkin parantaa. Yleensä meikä ihan seurasta riippumatta aika lailla niin kuin äänessä ja tälleen. Niin se on harvoja kertoja, kun silleen itse on niin kuin pidemmän aikaa jotenkin ollut sosiaalisesti sitten oma vaimennettu versio itsestäni, että ei ole sitten välttämättä esim. Uskaltanut heittää läppää tai osallistua keskusteluihin. Että työkavereilla on myös mun mielestä iso impakti. Vaikka se työpaikka olisi paska tai esimerkiksi jos teillä on vähän huonot työolot, niin jos teillä on muita, jotka on siinä samassa veneessä ja se jotenkin viihdyt niiden kanssa, niin yleensä teillä kehittyy joku omanlainen huumorintaju tai joku sellainen, että rupeatte heittämään jopa vähän läppää siitä. Joka tapauksessa teidän kuuluu siitä selvitä, niin se on kiva tuntea, että mulla on täällä kaveri ja me ollaan samassa veneessä, niin sitä selviää paremmin eikä ole sillä lailla yksin sen kanssa. Tietysti niin kuin oloihin tai paskoihin oloihin ja tällaiseen niin pitää puuttua, mutta ei nää ehkä välttämättä sulle toisiaan pois. Sekin voi olla helpompaa, jos niin kuin useamman henkilön voimin menee sanomaan, että hei, tää ei ole ok, miten meitä vaikka kohdellaan täällä, kuin että sä joudut yksin sanomaan, että hei, mua kohdellaan täällä väärin ja sit sun työsopimusta vain ei jatketa tai sulle sanotaan, että sä oot se ongelma ja sä oot se mätä omena tässä skenaariossa. Yeah. Ei ole työpaikan vika, kuka muu ei valita. Ui vittu! Jumalauta. Hän nauttii. Meikä tulee lataa se panssarivagonilla niitä naamaa. Kuhait mua. Vaikka olisinkin ansainnut, aina lähtee omiin päin. Elos. Oon mä elos tässä. Ei enää! Mä en päällä. Meitsin lataa se. Miten se eti puut tohon? Mä menin ekan kerran kohdalleen tuolla panssarilla. Se kuoli. Hyvä, yes. Vitun kovaa. Suuri osa työkokemuksista on niinku, tai työkavereista ja työyhteistä on niinku positiivista, mutta just kerran kävi silleen, että mä olin kokeilujaksolla. Tavallaan silleen, että mä olin niinku just aloittanut uudessa työpaikassa ja oli toinen viikko meneillään ja siinä aina se alussa se joku kuukauden pätkä, milloinko voi irtisanoa ja irtisanoutua. Niin kun heti, niin yhdessä työpaikassa semmoisella liukuhihnalla, missä paketoitiin pienempiä paketteja niin sanotusti isompiin paketteihin, niin siinä sitten tää isojen pakettien kone taisi mennä rikki, jos en väärin muista. Ja sitten meillä oli vaan vituisti niitä pikkupaketteja, joita ei sitten saanutkaan enää niihin isompiin paketteihin, koska niitä isoja paketteja ei ollut. Niin sitten siinä tuli vähän ruuhkaa siinä linjalla ja yksi työntekijä, joka oli sitten ollut mua pidempään, mutta ei hirveän pitkään siellä ja oli vähän jotenkin semmoinen myrtsiolonen, niin se sitten siinä kaiken häsäilyksen keskellä sitten löi mua. Mitä käsille. Mä oikein muistan, että se löi mua niinku käsille, että mitä mä mun käsillä yritin tehdä jotain. Totta kai yritin niinku auttaa siinä. Ja Jotain, niin se sitten löi mua. Ja mä menin tästä sitten itkusilmassa kertomaan pomolla ja se ei oikein reagoinut siihen mitenkään. Sitten mulle tuli just semmoinen olo, että ehkä mua ei täällä työpaikalla kaivata. Ja sitten vähän niinku joudun lopettamaan sen takia. Niin ja ehkä se työpaikka ei ole arvoiltaan myöskään sua varten, jos siellä ei oteta vakavasti niinku tollaista keissiä. Ei saata. Kuulostaa kyllä aika perseeltä. Päinvastainen esimerkki siitä, mistä puhuin, että kun työkaveri voi olla sulle niinku tukena, jos sua vähän niinku ylempää kustaan linssiin, mutta sitten jos sun työkaveri kääntyy sua vastaan
ja sitten sun pomokin on sua vastaan, että ei sillä ole väliä, että täällä tyypit hakkaa toisiaan sormille, ottakaa itse itseäni niskasta kiinni, niin vittu, sittenhän sä oot siellä ihan yksin. Luulisit, että jompikumpi olisi niinku sun puolella, mutta, tai mielellään molemmat. Kyllä, mutta Teemukin sen tietää, että aina se ei kuitenkaan ole mahdollista. Nimenomaan. Aika harvoin kuulee kyllä itse tuommoista, että käydään fyysisesti millään mitalla kiinni, ja mun mielestä ne kaikki menee sillä tavalla samaan kategoriaan, että vittu, välitön niinku varoitus, ellei irtisanominen hetkeksi tai pidemmäksi aikaa. Niin. Kyllä. Ja tää oli varmaan kuitenkin semmoinen työntekijä, joka oli ollut pidempään kuin sen 2 viikkoa siellä, eikö vaan? Joo. Se tuntuu olevan yhdistävä tekijä kyllä näissä. Vanha työntekijä, joka on ottanut aika vitun ikävällä tavalla tai vähemmän ikävällä tavalla vastaan niin kuin sinne uuden työntekijä. No Peetuhan nyt tietää, miten me sut on otettu vastaan. Jep. Hän nyt ei pitänyt positiivisia kertoa, niin älä sano mitään. Koskaan ei ole saanut syitä niskoilleen niin kuin silleen turhaan. Nyt näkee meidät. Oi. Siis vittu, mä ei kammutan kusessa. Varo. Päästä. Oi vittu. Ylä vai alakerta, kyllä. Nyt pystyy ehkä tulee reissi. Oi, ampuu muakin, what? 2 tyyppiä näkyy tossa. Oi vittu, nyt tulee jostain lähikutia. Lähikutia, halo? Palataan tohon etelän talolle. Joo. Ja savukäärmettä voi käyttää eduksi. Pizzakin saatiin ylös, hyvä. Nyt juoksee tossa yksi. Joo. 2 tyyppiä. Oh! Miten ne osuu muuhun? Älä käytä tippukot. Nokkasin yhden. Hyvä Peetu. Me saattaa haluta edetä tuota ritkeä pitkin ja tulla vasemmalta kohta näkyvi. Pusketaanko tää etelä? Pusketaan ihmeessä, koska sieltä ne varmaan tulee siis. Tulkaa ampun nopea tähän. Osuttu hyvin. Tuu. Se hiilaa tuolla kivellä. Ei hiilaa toinen ainakaan. Mä otan kitiin. Alue tulee. Nyt pitää puskea. Peetu, tuu kans vasemmalle. Mennään vasenta kautta tähän. Joo. Nyt mennään. Ai vittu, mitä? Hei, mitä paskaa? Siinä on toinen vielä. Jäi. Nice. 2 eläillä. Tulee kohta vastaan. Sit vaan tradeit. Ollaan yhdessä. Joo, let's go. Tää näkyy. Jaha, mä pusken sen näköjään, kun ei mulla muuta tekemistä. Sen kiven takana. Kivien takaa jäi. Tässä savussa jossain. Joo. Hieno! Joo! Nice! Nyt on ollaan hyviä muuten. Näköjään. Jengi kuuntelee kooleja, mutta se on ehkä hyvän työympäristön ansio, vai mitä? Oispa hyvä työympäristö. Aika hyvin rakensi aasin sillan tähän. Kyllä. Meikällä on tosta niin kuin yksin jäämisestä, mitä mä oon tässä nyt hokenut, niin se on ehkä sellainen, mikä on jäänyt itsellä jotenkin kaivelemaan. Mä olin kanssa joka paikan höylänä yhdessä toisessa paikassa. Oli siis työnhaku, piti osaa kuvaa, leikata, äänitarkkailla, tehdä grafiikkaa, animaatioa. Ne vähän niin kuin haali sellaista väkeä, jotka vaan osaisi tehdä näitä juttuja. Mä olin silleen, hei, that's me. Että mähän oon tehnyt kaikkia näitä oikeastaan ja laitoin sinne hakemuksen, mutta ne sanoi, että meidän paikat on jo täytetty. Sinuun ei nyt valinta osunut tällä kertaa, tää klassikko juttu. Mm. Meni muutama viikko ja sitten ne soitti mulle perään, että tuu nyt vittu auttaa. Että kyllä me sittenkin tarvitaan sun työpanos täällä. Ja mä olin silleen, että no kiva. Ja menin sinne duuniin sitten. Se oli alkuun ihan kivaa. Mä sain sellaisia hommia, niin kuin, että joka päivä piti auttaa niin kuin kamerakryytä ja valokryytä. Sama siis porukka. Pystytettiin siellä valot ja pistettiin kamerat valmiiksi ja tälleen rakennettiin niin kuin illan setti. Sitten mä tein kanssa sellaista, että kun tarvittiin pikana joku insertti tai joku tämmönen, niin mä kuvasin sen, editoin sen ja sitten meni auttaa taas sitä kamerakryytä. Sitten kun tarvittiin joko nettiin tai lähetykseen, tarvittiin jotain grafiikkaa tai muuta, mä tein myös, koska meillä oli vaan periaatteessa yksi tyyppi mun lisäksi tekemässä grafiikkaa ja sillä oli vähän kädet täynnä sitten kaikkea muuta. Niin sitten sellaiset pikaiset jutut, niin kuin päivän jutut, niin mä tein kaikki oikeastaan. Ja tuntui, että niin kuin kaikki se, mihin haettiin niin kuin paljon tyyppejä, niin kuin, että mitä ne osaa tehdä, niin rupesi pikkuhiljaa menee silleen, että no ruho hoitaa, ne sano. Jep. Ja mun nimihän on oikeasti Ruho, joo. Mutta sitten se meni sellaiseksi, että mulla saattoi olla niin kuin viikon loppuun vasten tulossa joku animaatioinsertti. Sitten mä sanoin jo silloin niin kuin tuottajille, että mä en sitten voi ottaa mitään muuta tähän, että jos mä autan jo niin kuin kamerakryytään ensin pystyttää niin kuin tämän setin. Ja sitten kun lähetys alkaa, niin mä oon vielä yhdessä kamerassa, niin mä en voi oikein muuta tehdä sitä tässä lisäksi kuin tätä animaatioa. No ne sanoo silti, että hei, nyt tulee tämä pikainen insertti, ehitkö tehdä? Ja mä en oikein ollut sellainen tyyppi, joka olisi osannut sanoa ei. Mm. Että kun mut oli vasta sinne valittu, niin nyt mun pitää todella todistaa, että mä todella teen myös mun työt. Sitten mä kuitenkin tein aina, mä kuvaan jonkun insertin, siirrän matskut, rankkaan ne läpi, leikkaan raakiksen, näytän niin kuin sen, mitä mä oon tehnyt. Ja sit leikkaan sit lopullisen version sehtien lähetykseen. Sit ohjaaja huutelee, että missä sä oot, että sä et ole niin kuin nyt pystyttämässä täällä mitään. Sit mä oon, että joo, mä teen tätä inserttiä vielä, että mä tuun heti, kun tää on valmis. Jengi lähtee syömään, niin mä jään vielä, mä käyn hakea äkkiä jonkun sämpylän tai jotain ja jään tekemään sitä animaatioa. Ja näin. Ja tää saattoi taistua useampana päivänä ja sitten loppuviikosta, kun tulee animaation deadline, meikäläinen junassa työmatkalla vielä tekee afterihommia siellä jollain niin kämäisellä läppärillä, että kun kerran joudun lainaamaan sitä läppäriä yhdelle toimittajalle, joka tarvitsee tämän tekstin käsittelyyn, niin se kysyy, että miten tämä pysyy käynnissä. Mä ostan oman siviilikoneen, otan mukaan sitä varten, että mä saan tehtyä niin kuin 2 koneella töitä,
Ja sitten loppuviikosta kysyy tuottaja, jolle mä oon sanonut jo heti alkuviikosta, lähettänyt jopa niinku henkilökohtaisen viestin, että nyt mulle ei saisi antaa näitä hommia enempiä, että tässä tulee muutenkin kiire. Niin kysyy, että mikä siinä animaatiossa kestää. Ja sitten mä sanon hyvin rauhallisesti, että no tässä kestää nyt ehkä se, että tässä on mulla aika monen tyypin hommat päällekkäin, mistä minulla toki on kokemusta, mutta ei se vaan niinku ole mahdollista tehdä yhtään tämän nopeammin. Yeah. Ja musta tuntuu, että mä jotenkin aina vielä niinku sain kaiken tehtyä, että mulle ei koskaan tullut pyyhkeitä siitä. Se oli mulle ehkä kaikkein pahin, että mun olisi pitänyt osata vähän niin kuin lopettaa jossain vaiheessa ajoissa, koska se on niin kuin mun elämän yksi parhaista asioista, mitä mä tein lopulta. Mun vanha työkaveri kutsui, että haluaisit sä hakea tällaiseen yhteen niin kuin kampanjajuttuun, ihan toiseen duuniin. Mä hain sinne ja pääsin. Ja siinä vaiheessa ne rupesi sanoa, että hei, älä mee, että kyllä me nyt sua niin kuin täällä tarvitaan tosi paljon. Mutta mä oon silleen, että en mä niin kuin vaan pysty, että mä en jaksa, ja tää kuulostaa tosi kivalta tää toinen duuni. Kyllä. Se oli oikeasti. Sanoit sä niiltä, että tää ei ole puhu biisin nimillä haaste, kun mä sanoin, että älä mee. Älä mee. Oispa ne laulannut sen, sit mä olisin ehkä jäänyt. Mutta oikeasti se oli elämäni paskimpia sellaisia niin kuin jaksoja oli se. No kuulostaa kyllä vitun. En olisi voinut antaa enemmän. Joo, ja se oli. Vittu. Yeah. Vieläkin tulee vähän huono olo. Veri ei kiertänyt jaloissa ja niin kuin tuli ihan sikakylmä. Mulla oli kahdet, niin kuin, tuli ihan fyysisiä oireita, mutta silti mä en niin kuin jotenkin osannut sanoa, että nyt voisi niin kuin hetken hengähtää. Että vasta sitten kun lähti sieltä, niin jälkeenpäin vähän ajatellut, että nyt ei ollut ehkä ihan tervettä. Joo, siis itsellähän on käynyt kerran duunissa sillä tavalla kuin Ruholle nyt, eli hän romahti. No mun olisi pitänyt romahtaa kyllä, niin. Joo. Se olisi niinku oikeasti ollut terveempää melkeinpä kuin sinnitellä siellä useita kuukausia kuitenkin. Joo. Mutta kerro. Meikä oli duunissa, joka oli hyvin, hyvin mielekästä. Mm. Ja sillä ei mitään erikoista, ei tuntunut missään, siis niin kuin, että olisi huonossa jamassa tai muuta. Niin. Poikkeuksena on se, että oli niin kuin vähän normaalia korkeammat stressitasot, että oli sellainen duunihomma menossa, mutta ei mitään muuta. No sitten yhtenä päivänä, kun olin tekemässä normiduunia, huomasin, että me tuijotan ruutua ja päässä ei liiku mikään. Mm. Siis sillä tavalla vielä vähemmän kuin normaalisti, että... Niin kuin mä en tiedä mitä tehdä. Ja se oli hyvin perushomma, mitä mun piti sinä tehdä. Joo. Mm. Jotenkin vaan iski semmoinen, että mitä vittua. Vähän niin kuin heräis jossain vitun VR-maailmassa olisi, että missä mä oon tyydynä. Mm. Jep. Sitten mä olin justiinsa aikaisemmin kuullut, että yksi burnoutin niin kuin ilmenemistavoista voi olla sellainen, että joku hyvin perusasia ei onnistu. Tai tyyliin mikään perusasioista ei onnistu. Ja muistin sen sitten siinä hetkessä, missä oli muutenkin outo olo. No sitten tuli semmoinen vitusti ahistavampi olo. Mm. Ja yritin työkaverilleni viestiä, että hei, nyt kaikki ei ole kunnossa, että mulla on aika outo olo. Ja siinä kun rupesin poraamaan muuta kuin se, eli itkeä siinä, niin en saanut oikein selitettyä sitä hommaa, mutta he kuitenkin ymmärsivät IGL-nsä, koska ovat kovia tulkihtamaan. Kuulostaa tutulta tarinalta. Joo, että ymmärsivät, että jostain henkisestä on, että ei ole jalka katkenut tässä istuessa tai muuta. Niin, jep. Ja varsin ymmärtäväisinä yrittivät saada selville, että mistä on kysymys, ja oli silleen, että joo, lähetetään äijä himaan. Kyllä. No hetken aikaisena otin happea ja sitten rupesi olo vähän rauhoittumaan. Sitten meikät lähetettiin kotiin ja otin loppuviikon sairaslomaa. Esimiehille se oli varsin ok. Ja oltiin silleen, että katsellaan, että niinku, minkälainen olo on sitten ensi viikon alussa. Mm. Olo oli varsin hyvä. Sitten mä tein asioita, joita en yleensä tee. Eli katsoin jotain ihan perusleffaa ja yleensä ajattelin, että ei ole semmoiselle aikaa. Ja ihan vitun supernollauskamaa siis. Joo. Ja se tuntui purevan. Ja itse asiassa sitten meikä palaskin duuni, eikä sen jälkeen ole ollut mitään. Mm. Jossain vaiheessa olen käynyt juttelemaan työpsykologille ja sitä kyllä kannustan kaikkia tekemään, jos tuntuu vähänkään sitä. Se on kyllä hienoa, että se meni sillä lailla, kun osasit tavallaan puuttua heti, kun se ilmeni. Joo. Ei ole jotenkin itsestään selvää. Sitä on nyt varsinkin näin aikoina, mutta muutenkin niin ollut ilmoilla, että useampikin tyyppi on kaveripiiristä ollut vähän silleen, että olisi joko tarvinnut... niin kuin hermolomaa tai lomaa, sitten jep. On oikeasti jopa joutunut ottamaan. Itsekin on ehkä yhdet saikut tässä joutunut pitämään, mutta, kyllä. Mutta olkoon se tarina toiselle päivälle. Palasin duuniin, niin semmoinen erittäin kiva juttu tapahtui, että kun seuraavan kerran tapasin esimieheni, niin se tuli käymään siinä vieressä. Mm. Ja varsin niin kuin ystävällisesti silkkaa myötätuntoa niin kuin osoittaa kysyä, että mikä olo, että onko kaikki hyviä sille. Mm. Niin sen lisäksi, että työkaverit oli aivan vitun jees, niin myös niin kuin ylempikin esimies osoitti silleen, että niin kuin jos tarvii saikkoa tai muuta, tai puhua tai ihan mitä vaan, niin
täällä ollaan inhimillisiä, kohdellaan työntekijöitä niin kuin haluttaisiin itsensä kohdeltavan. Iso vitu jees, nyt kun ollaan kaikista niin kuin huonoista työantajista ja työkavereista puhuttu, niin kyllä. Sellainen vitun jees kokemus tässä. Oliko sulla jotain pelkoja, koska mä ainakin itse varmaan joskus, kun ei ole ollut kokemusta sellaisesta, että niin kuin myöntää ensinnäkin, että nyt olisi niin kuin tarve jollekin saikulle tai niin. Ei ole jotenkin pystynyt mitenkään sanomaan, että ei nyt ei jaksa. Ja sitten on pelännyt vähän sitä, että miten työpaikka sen ottaa. Jotenkin ikään kuin se olisi tärkeämpää kuin mun oma terveys esimerkiksi. Niin oliko sulla sellaista, että et uskalla siis, tai halua? No sillä tavalla kaikki ensireaktiot niin kuin veti heti meikät siihen suuntaan, että pystyy puhua avoimesti. Mm. Ja itsekin mä olin tosi hämillään siinä olossa. Ja tosiaan aikaisemmin ei ole ollut mitään, että en olisi osannut sitä ehkä ennakoida. Joo. Mutta se jätti kyllä semmoisen fiiliksen, että mitä tahansa on, niin superajoissa puhumaan. Jep. Sen jälkeen, kun itse on kokenut ton, niin kaksikin kaveria on kokenut sellaisen burnoutin, että on mennyt vähintään 4 viikkoa palautua. Ja toisella itse asiassa on niin kuin sellainen, että voi olla, että ei niin kuin tee täyttä päivää enää ikinä. Niin just. Ja niissä molemmissa on ikävä kyllä ollut sellainen keissi, että tyypit ei ole niin kuin myöntäneet ehkä itselleenkään, mutta varsinkaan niin kuin muille tai hakeneet apua ajoissa. Että tosi yleinen semmoinen laini, että kyllä mä jossain vaiheessa menen juttelemaan, mutta nyt on just semmoinen projekti tai semmoinen niin, niin vaihe töissä, että puristan tämän. Ja sitten oikeasti tulee vittu niin kuin isompi romaus ja tuntuu ihan vitun pahalle niin kuin katsoa sitä ja kokea niin kuin myös sivusta. Että kun on tiedossa, niin sen haluan sanoa kaikille, että jos tulee niin kuin yhtään mitään, niin menkää ihan vitun pienellä kynnyksellä. Niin kuin esimerkiksi kyllä. Ammattiauttajalle tai omalle esimiehelle. Mm. Hei katolla! Eiku vittu mikä tuo? Ei katto, vaan toi perkelee joo, ritke. Vuorella. Osuttu siihen. Osuttu. Siihen osuttu 3 siihen ukkoon. Pusketaanko tuo 1 porukka? No pusketaan vaan. Niille vähän päävaivaa. Pusketaan vaan. Mä tuun prätkellä, menkää vaan. Tuudin koti. Niin se oli ei, ensin meidän takana, käytäkää takaisin. Käännytään takaisin tähän talolle. Nyt me ollaan 2 tulee välissä sitten. Mutta joo, 160. Ei, me pystytään eristämään hyvin. 160. Nyt tulee perseestä, kun ei vittu, mä jään. En jään. Osuin. Meni hyvin pois. Osuttu. Hyvä. Mä näin. Tuleeko krannu tänne? Mennään. Joo. Ne savutti nyt tonne. Mennään tuohon ritkelle, tyypit taistelee. Oho, mä törmäsin autoon. Ne on tässä jo. Ihan lähellä. Yksi nokki. Tää on toi nokkas, mut vitun molemmat hyvä, jäi. Voi nostaa. Mulle tuli mieleen, että mäkinhän silloin sain sen ahdistuskohtauksen siellä yhdessä työpaikassa ja olin ehkä päästänyt sen tilanteen menen niin kuin liian pitkälle. Siihenkin kyllä vaikutti niin kuin muut asiat, mutta tavallaan niin kuin mä en kokenut silloin merkitystä siitä työstä, mitä mä tein. Mä olin ollut siellä niin pitkä, että mä unohin sen tavallaan, että mitä hyvää siinä on. Ja sitä kautta sitten ahdistuin siitä sen hetken tilanteesta ja se työnteko tuntui jotenkin niin kuin pahalta ja tosi raskaalta. Mutta on ehkä jotenkin niin kuin nyt jälkikäteen tajunnut, että jos mä olisin kokenutkin merkitystä siitä työstä eri tavalla, niin se olisi voinut mennä ihan eri tavalla se tilanne. Ja toki sitten taas, jos se niin kuin työ saa liian suuren merkityksen identiteetistä ja elämästä, niin sitten siinä on just se riski, että sitten palaa loppuun, jos antaa sille työlle enemmän kuin se antaa niin kuin takaisin. Kyllä. Joo, siihen laitaan muuten saattoi vähän mennä just tuo meitsin case. Joo. Piti tosi tosi tärkeänä sitä duunia. Siihen väliin mahtuu kokonainen maailma. Nimenomaan. Siis sillä lailla, että pitäisi vaan yrittää löytää se. Kyllä. Kyllä. Oma kombinaatio niitä hyviä juttuja elämään ja se työ voi olla yksi niistä, mutta sen ei tarvitse olla se kaikista merkityksellisin juttu. Jep. Joo, täällä. Sain nokattua yhden. Plussasin. Toinen on tuossa autotallin sisällä vielä. Tuli tähän talon taakse, ruhon puolella tai sit sisällä. Joo. Ei näy sisällä. Tuossa katsoo minua ja mä heti vittu granuun tähän mun eteen. Ei hätää. Portaatte alla talon sisällä. Joo. Tulkaa ampu mukaan nopea. Pizza pelleteeks vaan. Hyvä. Hyvä. Mä nostan. Lähellä, ihan lähellä meidän vasemmalla tässä. Niin mussa kiinni. Nokkasin yhden tässä vielä yks. Tuossa nokkasin. Tossa. Ai vittu se takana. Kaksi tyyppiä, yksi toinen vielä. Hei, tässä on vituusti porukkaa. Hyi vittu. Nodettaa mua. Vähän nostaa. Ruholla toinen nokki. Jep, mä oon ihan kohta kuollut. Mä tulen. Sinne mun nokkaama ylääijä tippu. Otakin. Otan ruho. Otan. Oi. Tuolla ritkellä seisoo nokattu. Hyvä. Mutta se on 325. Nyt tulee mun merkiltä. Joo, niinpä tulee. Joo, ammutaan se. 2 siinä ainakin. Yksi nokattu oikealle, vasemmalla yksi. Osuuttu se. Vasemmalla on nokattu vasemmalla. Hyvä jätkä. Ihan alueen täällä vasemmalla reunalla on yksi. Ai vittu, ei kiertää ylös. Mä näen yhden. Yhtä ammuttu selkeä, saadaan petu ylös. Eikö 3 äijää tulee täältä vasemmalta. Mä saavutan niin vitusti. Ne ei ollut tässä ihan lähellä äsken. Hyvä. 3 jäljellä meidän lisää. 2 niistä on tuolla mäellä. 3 niistä on mäellä. 350. Kaikki tuolla, nortti.
Nokkasi! Pusketaan. Joo. Ja pusketaan isosti. Hiilaa siellä takana. Niin. Mä tuun pitsä sunkaan oikealta. Let's yhden. Go. Taksi. Mussakin tässä alhaalla lähellä. Vedetään läpäksi. Mussakin. Yeah. Se on no. Siinä. Hyvä jätkä. Helppo ja hauska. Toka voitto tänään jo. Hä? Kyllä. No mitä tästä opimme? Yeah. Ei kannata mennä kauppaan töihin. Vittu, mä en halua, että olisi tollanen. Mä tiedän, että jengi on kyllä ollut ihan kivoissa duuneissa erilaisilla palvelualoilla. Varmaan myös kaupassakin voi olla kivaa. Voi. Toivottavasti. Varmasti kyllä. Ja yrittäkää ymmärtää työpaikalla työkavereita. Ei tarvii vittuilla niiden, saatana. Ruhon pitää oppia sanomaan ei, on se mitä Ruho oppii itse. Joo, siis joo, ja siis meikähän voi sanoa itse asiassa, että joo. Silloin kun me tavattiin, niin sä oot ollut huonompi sanomaan ei. Se on totta, nykymään. Mä oon nähnyt sen kehityksen. Kiitos. Mutta mä oon vituttaa, että sä opit sanomaan sen tänne projektin kohdalla. Se on ei totta, koska nyt mä se on ollut kova koulu, kun äijä on ollut siellä pahana ja hyvänä IGL:nä samassa persoonassa, niin pitänyt oppia sanoa kyllä ja ei. Mutta se kannattaa opetella ja se on ihan vitun vaikeaa, koska siis kyllä mä ymmärrän, että kun hakee töitä tai kun vielä ylipäänsä on töissä ja yrittää todistaa itselleen ja työnantajalle, että mä oon hyvä työntekijä, mulle kannattaa antaa töitä ja kannattaa uusia mun liian lyhyttä sopimusta ja näin. Niin kyllähän siinä niin kuin vähän on pakkokin esittää, että mulla on kaikki tosi hyviä ja kyllä mä kaiken teen, mitä te vaan haluatte, kattokaa nytte. Mutta se on pidemmän päälle raskasta. Jossain vaiheessa, kun siis työntekijän selkänahasta nyhdetään, niin kyllä se selkänahka katkee enemmän tai myöhemmin. Vai eikö vittu, mitä? Yeah. Miten se sanotaan? Kyllä. Moni on burnoutin jälkeen alkanut voimaan paremmin, mutta se, että joutuu kokemaan sen, niin se on niin kuin se pisin reitti. Joo, ja se on ihan tarpeetonta. Niin mielellään herätkää aikaisemmin siihen. Jep, jos mahdollista. Ei toki äijä nuori, niin toivottavasti et palaa loppuun vielä tänään. Jep. Ei vaan. Jotenkin tuntuu, että nykyään puhutaan, että se on vääjäämätöntä, että kaikki palaa etenkin jollakin aloilla loppuun, niin paska puhetta oikeasti. Mm-hmm. Enemmän vaan panostusta niin kuin hyvinvointia. Kyllä, ja keskustelua. Kyllä. Tänään oli kunnon ounaukset. Kyllä. GG. GG. Tupladinneri. Sä tänään roseetan tupladinneri.